Niin, tervetuloa taas Consensus Networkille. Tänään tehdään nopea video aiheesta, digitaalinen niukkuus. No ensinnäkin, mitä niukkuus tarkoittaa? No, se tarkoittaa sitä, että jotain asiaa ei ole riittävästi kaikille. Tai on että sitä on riittävän vähän, että siitä tulee arvokasta. Se on kaiken arvojen niin arvo ja arvokkuuden ja arvostuksen taustalla se, että sitä nyt ei vaan ole saatavilla kaikille. Esimerkiksi niin ilmaa ei ole kauhean niukkaa, on saatavilla yleensä, yleisesti ottaen kaikille tai, tai tota, vesi vaikka meillä Suomessa niin nyt nähdään tästä, olen täällä viettämässä Suomen kesässä juhannusta, eli tämä on tämmöinen vähän juhannuspesiaali, ajattelin kokeilla vähän uutta studioympäristöä, toivottavasti tykkäät, ainakin täällä on ihan mukavalla lämmin Mutta joo, niukkuus on ehkä vähän huonosti ymmärretty asia, varsinkin kun me edetään semmoisessa maailmassa, jossa ei ole, ainakaan me Suomessa ei koeta kauheasti niukkuutta. Eli kaikilla yleisesti ottaen on riittävästi syötävää ja kotia päälle puettava ja näin, niin se, eletään tietyllä tavalla jo monella tavalla yltäkylläisyyden maailmassa. Ja toisella, toinen yltäkylläisyys, mikä meillä on, on tieto. Eli tietokoneet ja internet on aiheuttanut sen, että kaikki informaatio käytännössä on sormien tota, muutaman naputtelun päässä ja Google tai tota, on päässä. Ja se on tehnyt niin kuin, informaatiosta erittäin epäniukkaa. Ja tietysti tieto nyt muutenkin on epäniukkaa, eli se oikeastaan vaan muuttuu paremmaksi, mitä enemmän sitä jaetaan. No mitä sitten on aidosti niukat asiat, esimerkiksi just kulta. Kulta on fyysisesti niukka, eli sen arvo perustuu siihen, että sitä on tietty määrä maan kuoressa tai asteroideista tai merenpohjassa, missä vaan. Ja öö, sillä on tietty arvo ja arvostus, mitä ihmiset sitä on valmiita maksamaan. Ja riippuen siitä, paljonko se arvo on, niin sit käytetään erilaisia keinoja, joilla materiaalia voidaan sitten louhia ihan fyysisesti maan kuoresta tai jopa asteroideista. Eli, eli jos hinta nousisi korkeammalle, niin sitten niukkuus taas vastaavasti huononisi, jolloin sitten taas arvo äh, muuttuisi huonommaksi. Eli se, siinä on tämmöinen niin kuin se jo aidosti ehkä tai absoluuttisesti sanotaan niukka kulta, että se perustuu tosiaankin vaan siihen, että se maksaa paljon. Louhia sitä ja se pitää sen hinnan tietyssä korkeudessa. Mutta esimerkiksi bitcoin on taas absoluuttisesti niukka, eli sitä matemaattisesti tiedetään, että sitä on olemassa vain tietty määrä. Sitä ei ole missään asteroideissa, sitä ei ole missään merenpohjassa. Ja vaikka se hinta nousisi kuinka korkealle, niin sitä ei koskaan tule lisää. Eli tämä johtaa väistämättä siihen tilanteeseen, niin kauan kuin bitcoinilla on käyttöä ja kysyntää, sen arvo nousee, koska ihmisten määrä nousee. Ja niin kauan kuin äh, tämmöinen Organinen talouskasvu voi jatkua ja tätä käytetään vaihdantovälineenä ja mahdollisesti jopa maailman reservivaluuttana, niin kauan sille on myöskin kysyntää. Eli tämä bitcoinin arvolupaus on sensuurivapaa arvon niin siirtäminen, siirto- ja viestintäprotokolla. Ja mitä enemmän me maailmassa mennään maailmaa kohti, jossa sensu, sensuroidaan enemmän ja enemmän meidän viestejä, meidän transaktioita, estetään ja kielletään asioita, sitä enemmän bitcoinilla on arvoa. Mutta tämä niukkuusaspekti vielä, niin, ja digitaalinen niukkuus varsinkin, niin se on myös mielenkiintoinen asia, mitä minä monesti on ihmisille kehottanut miettiä, että milleniaalit, eli niin 80-luvulla ja sitä nuoremmat syntyneet, ja sitten jo niiden jälkeen tullut, mikä, mikä uus uusi, uusi uh, tota, mobiilisukupolvi, niin he elää jo valmiiksi semmoisessa maailmassa, jossa digitaalisilla esineillä on arvoa, jopa enemmän kuin fyysisillä. Otetaan esimerkiksi vaikka joku Runescape, mitä mun nuoruudessani pelattiin, ja itse, ilmeisesti vieläkin porukka pelaa sitä, jossa on tämmöisiä digitaalisia esineitä, joita myydään oikeudenelämän rahaa vastaan. Eli on syntynyt vapaa markkinatalouden markkinapaikka. Ja tässä vapaassa markkinatalouden markkinapaikassa, niin esimerkiksi tämmöiset erikoiset piipot, harvinaiset piipot, digitaaliset piipot, voi maksaa satoja tuhansia euroja. Ja tämä on summa, jonka joku vapaaehtoisesti maksaa digitaalisesta esineestä, koska sillä on heille ja heidän yhteisölleen arvoa. Ja tämä tietysti saattaa kuulostaa niin kuin monen, varsinkin nykyään vallassa olevat, jos puhutaan X-generaatiosta tai niin X-sukupolvesta ja, ja, heitäkin vanhemmasta sukupolvesta tai baby boomerit ja, ja, näin, jotka vielä maailmaa hyvinkin vahvasti pyörittää, niin heille tämmöinen dig ajatus digitaalisesta piposta, joka maksaa 100 tonnia, aivan kä täysin käsittämätön mutta tälle nykysukupolvelle, joka tulee seuraavaksi valtaan, johon itsekin tietyllä tavalla kuuluu. Me aletaan olla siinä 30 puolessa välissä ja ruvetaan ottaa niin kuin valtaa maailmasta ja tekee oikeasti päätöksiä. Se on mielenkiintoista nähdä, että miten se arvopohja muutos. Ja tässä muuten Rafael Eronen puhui mainiosti älyrahatapahtumassa. Kannattaa tsekata, mä laitan linkin tuonne tota, kuvaukseen. Eli, eli arvopohjan muutos tämmöisessä älyrahan, tässä puhutaan nyt Bitcoinista, niin sen ohjaamassa yhteiskunnassa, miten se tulee vaikuttaa ja miten tämmöiseen, tämä nykysukupolvi on valmiiksi sen digitaalisen niukkuuden ja sen digitaalisen arvon kanssa. Eli mitä tapahtuu sitten, kun sulla on oikeasti tilanne, että sun ei tarvitse luottaa siihen pelifirmaan tai mihinkään kolmanteen osapuoleen, joka sanoo, että okei, tätä pipoa on nyt vaan näin ja näin monta ja tämä on tämän arvo, mutta on iso ero siinä, että haluaako tehdä jotain tai pystyykö tekemään jotain. Mitä jos voitaisiin varmentaa, että peliyritys ei esimerkiksi pysty enää ikinä luomaan jotain tiettyä miakkaa tai pipoa enempää kuin sen yhden kappaleen tai kymmenen kappaletta. Mitä tapahtuu silloin arvolla? Ja tästä on niin kysymys Bitcoinin arvonlupauksessa digitaalinen niukkuus yhdistettynä ja nyky nykyyhteiskunnassa. Eli ja digitaalinen niukkuus siinä arvon, arvon takeena. Tämä oli nopea video. Mun nimeni on Niko. Toivottavasti tykkäsit videoista. Ja hyvää juonnosta kaikille. Palataan. Moro.